Hyvää iltaa, hyvä herrasväki. Olemme saapuneet seuraamaan nähtävyyksiä Imatran kotoisessa kesäkelissä. Siirtykäämme itse kohteen pariin. Tässä mustavalko housut, joidenka vieressä hiukkasen pienkokoiset pensselit. Kyllä, tosiaan. Oi, pikkupieru mielestä. Joo. Kattokaahan näitä. Mies painaa 90 kiloa ja käyttää tän kokoisia alkkareita. Niin mitä voimme tästä päätellä? Voimme päätellä sen, että alkkarihan venyy sen verran, että johon sieltä paistaa mulkku läpi. Jumalauta! Paikallinen mörökölli tuli setämies sieltä. Setämies. Ivo.